Kammoitellaan, taistellaan. Juhana Pulkkinen on sen verran kaukana edellä, että siihen asti eivät Niinan kyvyt taida riittää. Hyvä työtä tulee kuitenkin sinne lähelle 15 metriä ja taitaa käydä niin, että hän ohittaa viimeisellään Suvi Helinin, vai oliko yli astuttu? Ei ole. Pysyy kuula ringissä ja niin käy, että kello näyttää kilpailijan lahjansa 14.63 ja sentillä ohi Suvi Helinin. Ja samalla tulee uran 51. Suomen mestaruuskisojen mitali. Tuplamitalisti tässä viikonvaihteessa, 7-ottelun voittaja, kuulakilpailun kakkonen. Ja tässä on sitten Pieksämäen veikkojen Johanna Pulkkinen, joka voittaa Suomen mestaruuden. 15.33 on hänen parhaansa toistaiseksi. Ja tällä kaudella työnnetty kärkitulos Suomessa siis 16.05. Ennätys 4 senttiä parempi. Ja viimeinen työntö myöskin päälle 15 metrin Johannan sarjassa 15.12, 15.33. Ja tämä oli yliastuttu. Näin ollen 15.33 jää voittotulokseksi. Sillä vuoden 2009 Suomen mestaruus Johanna Pulkkiselle. Seura Pieksämäen veikot. Ja tässä vielä naisten lopputulokset. Hopeaa Niina Kelo Järvenpään palon yleisurheilu 14.63. Pronssia Suvi Helin Nokian urheilijat 14.62. Ja sitten on myöskin radalla miehiä. Tässä tapauksessa voisi sanoa kai ilahduttavan iso nippu joka tapauksessa, vaikka tässäkin juoksussa tasoerot tulevat olemaan huimia. 31 kilpailijaa on ennakkoon ilmoittautunut tähän juoksuun. Ja tässä on nyt sitten yksi niistä kisatapahtumista, missä saattaa löytyä seuraava kaksoismestari, koska Turun Urheiluliiton Luis Korir on kilpailussa mukana. Luisa voitti täällä jo kympin ja voitti sen aika ylivoimaiseen tapaan. Ja siinä juuri numerolla 14 juokseva Turun Urheiluliitto edustava Korir. Tilanne on tällä hetkellä siis sellainen, että kun mietitään tätä edustusoikeutta, niin vuosi pitää kilpailijan olla Suomessa. Ja tavallaan hänellä on sellainen oleskelulupa sitten, minkä kuulema nykyisin saa kohtuullisen helposti. Ja siihen on tulossa ilmeisesti muutoksia sillä tavalla, että siihen täytyy liittyä myöskin selvä tällainen kansalaisuusajatus tulevaisuudessa. Matti Räsänen oli täällä mukana jo myöskin kympillä, sijoittui siellä kakkoseksi. Sitten siinä on Obed Kipkurui, joka oli täällä jo kympillä nelonen, ja sitten Jussi Utriainen. Utriaisen valtakuntaahan on ollut viimeiset 3 vuotta, mutta nyt täällä jo Jussi oli sitten kympillä kolmantena, mutta sen sijaan Jussi on 2008, 2007 ja 2006 voittanut molemmat matkat, ja nyt ei ainakaan kympillä tullut mestaruutta, ja voisi sanoa, että ihmeitä pitää tapahtua, jos vitosella tulee, koska sekä Luis Korir että myöskin Matti Räsänen ovat hinanneet tällä kaudella vitosen ennätyksensä ihan komeisiin lukemiin. Korir 13.36.23, Räsänen 13.46.59. Siinä ovat tämän juoksun ehdottomat voittajasuosikit. Kympillähän tilanne oli sellainen, että alussa lähdettiin aika hölkkävauhtia. Korir katseli aikansa ja lähti sitten omille teilleen, ja melkein voisi kuvitella, että tässä on vähän samantyyppinen juoksu tulossa. Uskoisin, että se on juuri näin. Tosin varmasti Koririn tehtävä on aavistuksen verran vaikeampi tässä vitosella kuin kympillä. Uskoisin, että Räsänen pystyy tällä puolta lyhyemmällä matkalla pistämään Korirille tiukemmin kampoihin. Ja Korir joutuu selkeästi kovemmalla matkavauhdilla, jos tiputtamaan Räsäsen, jos meinaa matkalla jo tiputtaa. Ja sitten taas, jos ei matkalla saa karistettua pois, niin Koririn loppukirjahan ei käytännössä Suomessa ole vielä tänä kesänä testattu, joten niin selkeä peli tämä ei varmasti ole kuin kymppi oli. Mukana ovat viime vuoden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Siinä ainakin ne, jotka ovat viime vuoden näistä kärkikavereista mukana. Ja kärkipään seurantaahan tässä kannattaa harrastaa. Korir on juossut tällä kaudella 3 tonnia 7:57.50. Ja kympin 28.07.34, ja myöskin Räsäsen sarja on komea, 3 tonnia 8.05.02. Sitten tämä vitonen tuli mainittua jo, ja kymppikin on mennyt 28.52.32, joten kyllä Räsänen on tunkeutunut. Se tapahtui jo viime kaudella osittain, mutta tällä kaudella tietysti tämä kestävyysjuoksun ihan tänne kovimpaan ytimeen kotimaassa. Jukka Keskisalo on tietysti ihan omassa kastissaan, mutta sen jälkeen tulee tämä kova ryhmä kilpailemaan sitten näissä
kansallisissa tapahtumissa. Ja nyt siellä sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin Luis Korir alkaa myöskin tähän ryhmään nousta. Seiväspaikalla Vanessa Vandilla. Jännät paikat, näin kai voisi sanoa. 3.65-3.80 menivät tyylikkäästi ensimmäisellä, mutta 3.90 alla on yksi pudotus. Mutta nyt hän korjaa tuon pienen kauneusvirheen ja pitääkin, koska tällä kaudella Vandi on hypännyt ennätyksekseen 4.36, joka hetken aikaa Lapualla oli jopa Suomen ennätys lukema, mutta vai hetken, koska Minna Nikkanen laittoi sitten vielä samassa kilpailussa paremmaksi. Ja tuo ylitys kertoo kyllä siitä, että tuonne reilusti päälle 4 metrin totta kai Vandilla on eväät tänäänkin hypätä. Miesten vitosella 11 miestä on erkaantunut, kilometrin väliaika 2.40, noin 2.47. Joo, ja silloin mennään jo alle 13.50 vauhdissa, joten kyllä tässä ihan hyvää vauhdinpitoa on lähdetty ja Korin, niin kuin todettu, on huomattavasti aikaisemmin jo tuolla vetojuhdan roolissa. Ja kyllä se alkaa näkyä heti, siinä on 2.468 miestä, eli 3 miestä on jo pudonnut kierroksen aikana kyydistä. Luis Korir siis johtaa. Sitten Shundo IFN Obed Kipkurui on kakkosena, Matti Räsänen kolmantena. Sitten siellä on Jussi Utriainen neljäntenä, Mikael Talasoja on siinä myöskin tuttu kaveri. Hän on, ai sentä, nyt kaatuu Utriaisen Jussi. Nyt kaatuu Jussi ja joutuu siinä sitten vähän muidenkin tönimäksi. Saapa nähdä nyt sitten, miten se Jussi juoksuu vaikuttaa. Taisi osua sen reunuksen päälle ja pyöräytti sitten vähän nilkkansa siinä. Ja näin ollen sitten siinä meni hetken aikaa kyllä, että Jussilla menee aikaa nyt siihen nousuun. Ja sitten korjataan tietysti se, kuka siellä on tämä HKV-mies, on Simo Vannas tietenkin tässä kärkiryhmässä. Tässä vielä tulee uudelleen tämä tilanne, siinä on Vannas nimenomaan hänen vierellään. Ja sitten mennään reunuksen päälle, niinhän siinä taitaa käydä. Joka tapauksessa 4 miehen joukko on karannut. Jussi on tällä hetkellä 8. ja on tosi kovan paikan edessä, koska Korir pitää kovaa vauhtia kärjessä. Kipkurui, Vannas ja Räsänen. Siinä on nelikko, joka menee siellä kärjessä. Nyt alkaa sitten olla sellainen tilanne, että Korir on karkaamassa ja niinpä Räsänen parantelee takasuoralla asemiaan ja lähtee Koririn perään. Ja ratkaisut tulevat hyvin nopeasti näköjään. Ennen 2 kilometrin täyttymistä alkaa olla tilanne sellainen, että kärjen osalta alkavat sekä Korir että Räsänen mennä menojaan. Pysyykö sitten Vannas todella tässä porukassa mukana? Se on mielenkiintoinen juttu. Tällä kaudella hivenen alle 14.40 juossut Vannas on nyt siis armottoman kovassa kyydissä kyllä. Ja jopa ennätykseensä nähden, koska hän ei ole kyllä urallaan edes juossut koskaan alle 14 minuutin. Mutta siitä huolimatta vain Vannas tässä keikkuu 3. Ja sitten seurataan vain, mitä tapahtuu täällä ennen kaikkea. Jussi Utriainen osalta hänen edessään siinä taivaltaa numerolla 8 Tuomas Jokinen. Jokinen, joka on meidän näitä nuoria lahjakkuuksiamme, mutta vielä se, voisiko sanoa, se lahjakkuus ei ole oikein siellä pulpahtanut esiin, mutta siitä huolimatta häntäkin kannattaa seurata. Se on vähän tuo Tuomaksen juoksusta jäykän näköistä, mutta kyllä se eteenpäin vievää kovasti tuntuu olevan. Ja nyt on sellainen mielenkiintoinen yksityiskohta se, että Jokinen ja Utriainen ovat siinä kaksikkona. Ja ei tämä sillä tavalla vielä mitalien osalta ole pelattu, koska eroa on se 30 metriä, mutta kyllä mielenkiinnolla odotan, millä tavalla Vannas ja Kipkurui tuossa kyydissä kestävät. Joo, vauhti on kyllä niin kova, että kohtalokas oli tuo kaatuminen Jussille. Hitaammassa taktiikkajuoksussa tuon ero vielä ajaisi kiinni, mutta tuossa meni 5-7 sekuntia Jussin kohdalla ja se kyllä varmasti mestaruustaiston kannalta on Jussille kohtalokas. Mitaleista tietysti tuossa on muutama mies niin kovassa vauhdissa, että sammumisia voi siellä tapahtua. 2 kilometrin väliaika 5.32. Nyt mennään edelleen 13.47, 13.48 aikataulussa. Ja kyllä Korir pitää kovaa vauhtia. Utriainen noussut nyt 5. Ja sitten maalin kohdalla Kipkurui heittää leikin kesken. Siinä oli ensimmäinen, jolle riitti. Eli Obed Kipkurui täällä oli jo mukana siis. Kympillä sijoittui siellä 4., mutta nyt tämä homma loppui tähän. Viime vuoden Kalevan kisojen 3. Shundo IFn mies hellittää reilun 2 kilometrin jälkeen ja Korir lyö takasuoralla lisää kaasua. Matti Räsänen seuraa ja edelleen Simo Vannas on oikein hyvin mukana tässä kuviossa, mutta nyt Vannaskin jo katselee taakseen, että missä tulee Utriainen, hän tulee siellä vielä 30 metrin päässä, mutta Vannas on sitä mieltä, että eihän tässä nyt, jos kaveri kerran lähtee karkuun, niin painetaan perään.
Ja sitten Tuomas Jokinen on kilpailussa viidentenä. Mutta nämä kaverit ovat siis jo jääneet kärkiporukasta noin 80 metriä. Ja Louis Korir, Simo Vannas ja Matti Räsänen, siinä on kolmikko, joka nyt tulee juuri etusuoralle. Ja Koririn tasaisen tappava hyvä vauhti, hyvä askelus, tuottaa kovaa tulosta koko ajan kyllä. Ja kaksoismestaruutta hän kovasti tässä himoitsee. Ja edelleen mielenkiinnolla seurataan, millä tavalla Simo Vannas tässä kyydissä kestää. Hän on lähtenyt kuitenkin niin kovaan ralliin mukaan. 66 sekuntia mennään tämä kierros. Ja edelleen ei ole mitään nähtävissä muuta kuin se, että Räsänen alkaa pudota. Räsänen, joka tällä kaudella on kuitenkin juossut 13.46.59. Eli siinä Koririn kelkassa silloin, kun Korir juoksi 10 sekuntia nopeamman ajan. Niin tässä se nähdään sitten, että mihin tämä alkaa pikkuhiljaa johtaa. Sen verranhan Vannaksesta tiedetään, että hän on muutaman vuoden ajan satsannut hurjasti kestävyysjuoksuun, pistänyt tavallaan kaiken likoon ja harjoitellut omaan piikkiinsäkin lämpimissä oloissa talvikaudella. Mutta kuten Antsa totesi, niin missään vaiheessa ne eivät kyllä nuo satsaukset ole jalostuneet vielä radalla, mutta tänään meno on kyllä, jos ei muuta, niin ainakin hurjan ennakkoluulotonta. Ja nythän se voidaan tosiaan näyttää se, että ne alkaisivat sieltä pikkuhiljaa jalostua. Ja jos ei Anne-Mari Sandelin kyytiin kukaan uskaltanut naisten juoksussa lähteä, niin kyllä on toivorikas ja rohkea ainakin Simo Vannaksen taktiikka. Tässä mennään huomattavasti kovempaa kuin hän on koskaan juossut ja lähenellään jopa Simo Vannaksen 3000 metrin ennätysaikoja tässä 3 tonnin väliaikana, joten rohkea on kyllä taktiikka. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä se niin rohkea on, kun 2 kilometriä on matkaa maaliville. Nyt alkaa Räsänen sitten saavuttaa jo Vannasta ja sitten katseet Utriaiseen. Ero on säilynyt 70 metrissä. Tuomas Jokinen kilpailussa viidentenä, ei muutoksia tältä osin. Ja 2 kilometrin matkalla tässä tapahtuu kyllä vielä muutoksia. Nyt tämä Matti Räsänen ottaa kakkospaikan itselleen. Ja Utriainen siis tietysti vaanii myöskin tällä matkalla ilman muuta mitalia. Jussihan oli 10:llä kolmas. Korir voitti sen, Räsänen 2. ja Utriainen 3. Ja nyt sitten tapahtui takasuoralla se muutos Matti Räsänen kilpailun 2. Korir kuitenkin karannut jo omille teilleen, eroa 30 metriä. Ja niinpä tässä Turun Urheiluliittoa edustava Louis Korir on tuplamestaruutta hakemassa. Anne-Mari Sandel Hyvärinen hoiti sen jo naisten puolella, 5. ja 10. hänelle. Ja nyt sitten Korir erittäin kovassa vauhdissa. Ei merkkiäkään siitä, että hänen vauhtinsa hiipuisi. Jos mietitään tämän kauden eliittikisoja, niin ei sellaista ole tapahtunut. Hän on vetänyt kaikki matkat tälläkin kaudella eliittikisoissa puhtaina soolojuoksuina, ainoastaan silloin, kun Jukka Keskisalo on tullut radalle viereen, niin silloin on alkanut tapahtua ja silloin on Korirkin joutunut, voisiko sanoa, tosissaan juoksemaan. Ja nyt on sitten ero, kun sitä katsotaan, Räsäsen ja Vannaksen välillä kasvanut 20 metriin, Utriaisella vielä 30 metriä Vannakseen, ja tässä on noin 1,5 kilometriä vielä matkaa jäljellä. Hiukan reilu 66 sekunnin kierroksia Korir tässä latoo. Ensimmäinen kisa 2.46, toinen samoin 2.46 ja edellinen 2.45, joten tasaisen tappavaa kovaa vauhtia pitää Korir. Ja sellaisena se jatkuu koko ajan. Siinä irvistää kakkosena oleva viime vuoden kakkonen Matti Räsänen, sitten Simo Vannas. Ja Vannaksen taustalla vaanii sitten jo Lahden ahkeran Jussi Utriainen, joka tosiaan kaatui ja menetti siinä, niin kuin Mika sanoi, niin Suomen mestaruuspelin menetti todennäköisesti ja menettikin hopeakamppailun, mutta pystyykö hän sitten vielä reilu viimeisen kilometrin aikana nousemaan pronssille? Tällä hetkellä se ei siltä näytä, koska ei Vannaksenkaan menossa mitään suuria murheita näyttäisi olevan, vaan hän rullaavalla askeleella hyvässä vaiheessa muisti sitten, että nyt kannattaa hellittää. 67 mennään tämä 400 metriä. Mutta täytyy muistaa, että tässä on vielä yli kilometri maali ja Simo Vannas on juossut lähes omaa 3000 metrin ennätysvauhtia, joten sitten kun kynttilä sammuu, niin se sammuu todella kunnolla ja nyt matka se alkaa, käy pitkäksi. Kyllä, ja nyt se alkaa kyllä sammua, kun katsoo. Lepattaa kyllä, vähintään. Koska Utriaisen Jussi on saavuttanut koko ajan Simo Vannasta. Kyllä se nyt tosiaan, niin kuin sanottu, se liekki on lepattanut itsensä melkein loppuun ja vielä pitäisi jaksaa puristaa viimeinen kilometri, ja tässä se näkyy se ero koko ajan. Eli Jussi Utriainen menee heittämällä hetken kuluttua Simo Vannaksen ohi. Siitä hän ei pääse yli eikä ympäri. Tällä hetkellä on Korir jo tulossa etusuoralle, Matti Räsänen takakaarteessa, ja siinä puhaltaa Vannas. Ja nyt tulee pitkä matka Simolle. Kyllä viimeinen kilometri on, se on pitkää ja harrasta menoa. Se on ihan varma juttu, koska nyt menee Utriainen ohi, ja se tapahtuu aivan sananmukaisesti heittämällä. Ja sen jälkeen Jussi lähtee sitten kenties saalistamaan vielä seuraavaa miestä. Eikä se seuraava mieskä nyt hirveän kaukana ole, mutta tosin Matti Räsänen on sen verran kovassa kunnossa, että kyllä Matti paikassa pitää.
66 latoo tämän korin, tämän kierroksen. Ja näin ollen tässä tapahtuu tämä muutos. Utriainen nousee, kun nouseekin kilpailuun kolmanneksi. Mutta Simo Vannas on tuonut omalla juoksullaan tähän vitoseen kyllä sellaista mukavaa ryhtiä ja rohkeutta ennen kaikkea. Sitten vaanii Tuomas Jokinen siellä seuraavana. Tosin Jokisen ilmeistä voi katsella sen, että kyllä se vaaniminen hänelläkin vähän sitä ja tätä alkaa olla. Nyt Utriainen vihdoin ja viimein pääsee ohi. Ja sitten Vannas pyrkii siihen tuntumaan, mutta heti alkaa eroa syntyä. Siinä käydään mielenkiintoista pronssikamppailua. Ja se pronssikamppailu on päätöksessä. Siellä menee Luis Korir, joka ottaa täällä Leppävaarassa toisen Suomen mestaruuden. Ja tämänkin aivan näyttävän, voisi sanoa häkellyttävän esityksen jälkeen. Kympillä aika oli 28.46.68. Hän voitti noin 43 sekuntia tuossa kilpailussa. Eipä nyt sentään voittanutkaan, vaan voitti 17 sekuntia Matti Räsästä. Eli jos laitetaan kalkulaattori kohdalle, niin se osuu silloin paikoilleen. Luis Korir. Hän tulee maalin kohdalle. Kello soittaa. Hän on nakuttanut todella tasaista jälkeä. 66-68 väliin koko ajan. 400 metrit ja se näkyy kaikessa vauhdin jaossa. Siinä on Matti Räsänen. On ottamassa täällä toisen SM-hopean itselleen. Ja sitten Jussi Utriainen hetken kuluttua hänellekin kello kilkattaa. Ja kyllä Simo Vannas tekee myös hyvää työtä. Erittäin näyttävästi Tuomas Jokinen lähestyy kyllä häntä. Siinä eroaa parikymmentä metriä vielä. Siitä tulee Vannas ja sieltä tulee Jokinen ja sitten siellä myöskin kiihdyttää jo seuraava mies eli kilpailu numero 7 Henri Manninen, joka hän lähestyy taas Tuomas Jokista. Sieltä tulee Luis Korir, Turun Urheiluliitto. Kaksoismestari Leppävaaran Kalevan kisoissa on täällä ja matkaa maaliin 150 metriä ja aika menee 14 minuutin tuntumaan. Soolojuoksulla käytännössä koko matka, kilometri ehkä siitä pois, mutta 4 kilometriä soolojuoksuna ja viimeinen satanen tullaan vielä ja rytistetään alle 14 minuutin. Tässä päästään joka tapauksessa. Kaksoismestari Luis Korir, Turun Urheiluliitto tulee maaliin. Aika hivenen päälle 13.50, se on 13.50.90 ja sitten yleisö hurraa seuraavana Matti Räsäselle, joka lähestyy maalia. Ja Matin aika menee hivenen päälle 14 minuutin. Siinä tulee Matti Räsänen ja aika noin 14.03. Siinä on SM-hopeamies ja sitten dramatiikasta kärsinyt Jussi Utriainen, joka kaatui, tulee sieltä maaliin ja kovaa kamppailua käydään. Siellä menee Simo Vannas vielä ja pitää paikkansa Tuomas Jokisen kanssa. Utriainen kolmas ja sitten Vannas neljäntenä ja Tuomas Jokinen viidentenä. Ja Vannas juoksee tässä kuitenkin noin 14.20. Eli hurja alku tuottaa sitten kuitenkin sellaisen tuloksen, että hän parantaa lähes parikymmentä sekuntia kauden parastaan. Mutta Suomen mestaruuden voittaa Turun Urheiluliiton Luis Korir. 13.50.90 on epävirallinen voittoaika. Kisoissa on nyt kaksi tuplavoittajaa. Luis Korir on toinen tässä vaiheessa. Ja toinen on Anne-Mari Sandel Hyvärinen. Korir 2.45-2.47 välin kaikki tonnitasaisen tappavasti tiputti muut kyydistään, mutta ainakin minulle tämä juoksun suola oli Simo Vannaksen esitys ja otan kyllä miehen edessä hatun pois päästä kun kohtaan. Hän lähti pyytämään isoa kalaa, ei antanut periksi missään vaihteessa. Siinäkin vaiheessa kun alkoi tippumaan taisteli jokaisesta sijoituksesta ja vielä loppukirjalla hoiti neljännen sijan. En tiedä olisiko vähän rauhallisemmalla taktiikalla tulos ollut yhtään parempi. Maksimisijaisuus todennäköisesti hänelle tänään tuo neljäs. Naisten seiväsyppykilpailu on edennyt niin pitkälle, että kolme naista on enää mukana. Rima 4 metrissä tietäessä Vanessa Vandi, jonka näemme jo ylittävän 3.90. Ja myös 4 metriä menee. Ja kaksi muuta, jotka ovat vielä tässä vaiheessa mukana, ovat Helsingin kisaveikkojen Tiina Taavitsainen ja Suomen ennätys nainen Minna Nikkanen. Vandi yli ensimmäisellään 4 metristä. Ja sitten Tiina Taavitsainen, entinen telinevoimistelija, nykyinen seiväsyppääjä. Tällä kaudella tämä 4 metriä on kertaalleen mennyt. Ennätys on 20 senttiä korkeammalta. Ja niin menee hyvään paikkaan Kalevan kisoissa. Taavitsainen 4 metriä yli. Hän ylittää tämän korkeuden toisellaan. Ja grafiikka kertoo sen, että myös Minna Nikkanen on ylittänyt 4 metriä, joten seuraavaksi mennään sitten ylempiin korkeuksiin.
Naiset 3000 metriä esteet. Mielenkiintoinen etukäteiskäsikirjoitus tähänkin kilpailuun. Nimittäin mukana on Turun Urheiluliiton Johanna Lehtinen, tämän matkan Suomen ennätysnainen 9.40.28. Mukana on myös nuori IF Nykarlebyn Aidenin Sandra Eriksson. Tässä näin hänen ennätyksensä puolestaan 9.47.53. Lapuan eliittikisoissa soolona juostu, ja se on alle MM-kisojen B-rajan. Johanna Lehtinen, ensimmäinen estekisa tänä vuonna, johon hän on kärsinyt, kuten varmasti hyvin tiedätte, hurjasti urallaan jalkavaivoista. Tuona Suomen ennätys kesänä Tukholmassa ristisiden vammapolveen, vei sen kesän, vei käytännössä kokonaan seuraavankin. Viime kesänä varovaista paluuta, silloin kisasivat akillekset, eikä tänä kesänäkään juoksu vielä ole ollut ihan sitä, mitä joskus aikanaan häneltä näimme, mutta nyt on mielenkiintoista seurata ennen kaikkea näiden kahden naisen keskinäistä kamppailua. Saara Skyttä varmasti kannattaa nostaa myös Liedon Parman numero vitonen. Hänet muistanette tuo vihreä asuisen juoksijan Bergenistä kesällä, kun hän juoksi siellä Eurocupissa erittäin hyvän 5-tonnisen taistelija, paransi ennätystään 40 sekuntia, jos oikein muistan, mutta kyllä tässä kaksi suosikkia on ylitse muiden. On ilman muuta. Nyt on mielenkiintoista nähdä, mikä tässä on taktiikka. Lähdetäänkö pitämään vauhtia vai juoksemaan vaan mestaruudesta? Sandra Erikssonillahan tuo P-raja on, niin kuin mainitsit, Berliiniin. Johanna Lehtisellä rajoja ei ole. Tietysti oli mielenkiintoista, missä Johanna oma rima menee, jos tässä juostaisiin aikaa ja päädyttäisiin sellaiseen tulokseen, että molemmat alittavat tuon P-rajan, niin silloinhan mestari olisi tietysti valintatilanteessa tai etusijalla kisoihin lähtymään. Uskoisin niin, että Johanna Lehtinen on itselleen asettanut riman hieman ylemmäs kuin tuo P-raja. P-raja on, hän edellyttää itseltään todennäköisesti kuntoa, jolla on myöskin mahdollisuus menestyä Berliinissä, ja silloin puhutaan noin 9.30 alkavista ajoista, koska 9.30 oli Pekingissä tuo raja, jotta esteiden alkueristä mentiin finaaliin. Juuri näin. Johanna on tällä kaudella juossut 3 tonnin sileän 9.20.07, ja se kyllä antaa osviittaa siitä, että alle 9.50 aikoihin ilman muuta kapasiteettia on. Onko tänään? Aika näyttää. Ja kello kertoo sitten tuonempana Sandra Erikssonin juoksutapan. Sen olemme tänä kesänä nähneet. Hän lähtee mielellään vauhdinpitäjäksi ja etenee tasaisesti sellaista vauhtia, että sinne 9.50 alle saattaa tänään mahdollisuudet olla, mutta katsellaan nyt ensimmäinen kilometri ihan rauhassa ja tehdään sen jälkeen johtopäätöksiä. Kaksikko on karannut sitten kolmantena juoksussa tällä hetkellä. Nurman urheilijat 99 seuraa edustava Sara Sajanti. Sandra Eriksson asioittui alle 23-vuotiaiden EM-kisoissa tänä kesänä hienosti neljänneksi. Hän on tämän matkan kaksinkertainen Suomen mestari. Johannalla estemestaruuksia on 2. Tonni Vitosella, jolle häntä myös odotettiin täällä radalle mestaruuksia. Johannalla on peräti 5 kappaletta. Ja hän on siis tämän matkan Suomen ennätys. Nainen, kerrotaan vielä tuo aika, 9.40.28. Seiväshypyssä riman korkeus on 4.10. Tiina Taavitsainen on pudottanut siitä kertaalleen. Vanessa Vandi kerran ja Minna Nikkanen jättää tämän 4.10 väliin. Minna on hypännyt kilpailussa vasta yhden ainoan kerran. Ylitti 4 metriä ensimmäisellään. Ja nyt sitten Vaasa IS:n edustajalle toinen yritys tästä korkeudesta. Viime vuonnahan Kalevan kisoissa Vanessa ja Minna kävivät mielenkiintoisen ja loppuun saakka jännittävän kamppailun. Olympiapaikasta se päättyi silloin nyt kuvassa olevan Vanessan voittoon. Eli Vanessa voitti silloin Suomen mestaruuden ja lunasti itselleen myöskin paikan olympiakisoihin. Alle 23-vuotiaiden EM-kisoissahan molemmat tekivät vakuuttavaa jälkeä. Minna oli hopealla ja Vanessa niissä kilpailuissa pronssilla. Ja 4.36, niin kuin sanottu, tällä kaudella hypätty ennätys, kun Minna Nikkasen Suomen ennätys on 4.46, mutta nyt riman korkeus 4.10, ja se pitää ehdottomasti mennä yli, jotta tässä vielä kilpailu Minnan ja Vanessan välillä jatkuisi toden teolla. Mutta nyt on selvästi Vanessan hypyissä kyllä ongelmia. Ei ole sellaista lennokkuutta kuin on aikaisemmissa kisoissa nähty. Vain yksi yritys enää tästä korkeudesta jäljellä.
Ja se on siis mentävä jo pelkästään sen takia yli, että muuten Suomen mestaruus on jo saman tien ratkennut, koska siellä on Vanessalla pöytäkirjassa 3.91 rasti ja Nikkasella on vain yksi hyppy ja se on ylitys. Siellä aina reunalla tapahtumia seurasi myös Eeva Niemelä, joka Lappeenrannan eliittikisoissa putosi tuon pehmustekasan ohi, tuli suoraan Mondolle ja loukkasi siinä jalkaansa niin, että hän ei sen jälkeen ole pystynyt kisaamaan. Esteet etenevät, kaksi naista karussa muilta, mutta vauhti ei ole ihan sitä, mitä ehkä etukäteen odoteltiin. Ei ole lähtenyt Sandra Eriksson tässä uhrautumaan ja vetämään ikään kuin Johanna Lehtiselle tuota kovaa aikaa. Kyllä tässä puhtaasti juostaan Suomen mestaruudesta. Ensimmäinen kilometri 3.25 entelee yli 10 minuutin loppuaikaa. Tietysti loppu varmasti tullaan kiristämään, mutta mihinkään vauhti ilotteluun ei olla lähellä. Naisten 3000 metrin esteet. Estekisa on edennyt niin pitkälle, että maalin kohdalla Sandra Erikssonilla on kaksi kierrosta, eli 800 metriä matkaa. Hän on pystynyt hieman Johanna Lehtistä pudottamaan kannoltaan, mutta viimeisissä esteiden ylityksissä on ollut suuren suuria vaikeuksia. Hän on parin otteeseen ollut jopa törmätä esteeseen. Vaikea kuvitella, että mistä se voisi johtua, mutta kuten tuossakin nähdään, sipsutteluksi menee. Joo, kyllä este pitäisi pystyä huomattavasti paremmin lukemaan ja aina on parempi vaihtoehto pidentää askelta kuin tihentää. Tihentämällä vauhtia kuolee ja energiaa ennen kaikkea taloudellisuus juoksusta huonontuu ja se vie voimia. Kuten tässä nyt nähdään, melkein pysähtyy noille esteille ja kyllä noin kisan aikaan mennään niin monen esteen yli, niin tuohon hukkaantuu vielä Sandralla tosi paljon aikaa. Et esimerkiksi Jukka Keskisalo estetekniikasta voisi ottaa esteiden lukemisesta ennen kaikkea niin mallia. Joka tapauksessa kilpailu on ratkennut Sandran eduksi. Vauhti ei sinänsä ole sen kummemmin koventunut. 2 kilometriä 6.50. 10 minuutin alitus on tiukassa. Juuri tällä hetkellä näyttää siis vahvasti siltä, että Sandra Eriksson on etenemässä kohti uransa kolmatta estejuoksun Suomen mestaruutta. Hänen tämän hetken kunnostaan ei ihan täyttä kuvaa tänään saada, mutta on se sen verran hyvä, että kokenut Johanna Lehtinen ei sittenkään pysy Erikssonin kannassa. Ja muistetaan, että Sandralla on alla myös Tonni Vitonen jo näissä kisoissa. Sieltä oli tuomisina Mari Järvenpään kannoilla Suomen mestaruus hopeaa. Ja nyt hänellä on sellainen 30-40 metrin etumatka Johanna Lehtiseen, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Liedon Parman Saara Skyttä on kilpailussa kolmantena tällä hetkellä. Hän lähti juuri nyt viimeiselle kierrokselle, eli on jäänyt Erikssonista reilut 100 metriä. Kärjessä mikään ei ole muuttunut. Edelleen mennään siis Sandra Erikssonin komennossa. Ja nyt alkaa tuo esteille tulokin käydä sitten jo hieman sujuvammin. Mutta kuten Mika aikaisemmin totesi, niin näistä ajoista pitäisi sitten pystyä petraamaan huomattavasti, kun mennään MM-Berliiniin ja mennään alkuerään. Voi olla, että Berliinistä tulee vielä se kuuluisa kokemuksen hakureissu, koska viime vuonna Pekingin olympiakisoissa piti juosta alle 9.30, jotta eteni alkueristä itse loppukilpailuun. Ja se vaatisi Sandralta tietysti aivan huikeita 20 sekunnin tulosparannusta ja ehkä siihen eivät vielä eväät riitä. Tänään ne riittävät kuitenkin komeasti uran kolmanteen Suomen mestaruuteen naisten 3000 metrin esteissä. Ja Johanna Lehtinen jatkaa.